Ja näin käynnistyi One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. One Way Missionin kirjallisuustyö on yksi jo vuosia ollut työmuotomme niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Kirja löytää tiensä sinne, mihin kukaan meistä ei voi mennä, ja niinpä olemmekin saaneet paljon positiivista palautetta kirjallisuustyöstämme eri puolilta maailmaa. Tänään esittelemme yhden tuotteen, nimittäin Tapani Suonnon Valmistu Jumalan käyttöön -opetuskirjan. Kirja on ollut tällä vuosikymmenellä yksi myydyimpiä kotimaisia kristillisiä opetuskirjoja. Sitä on otettu juuri 3. painos ja se on julkaistu 9 eri kielellä. Valmistu Jumalan käyttöön -kirja on myöskin yksi opetuskirja One Way Missionin opetuslapseuskoulussa. Heidi Takalo, sinä olet nyt tuota kirjaa tutkinut, miltä se tuntuu? Joo, lukiessa minulla tuli semmoinen tunne, että se hengellinen anti on todella raikasta ja sanoma oli hyvin selkeää. Ja semmoinen, jolla ei välttämättä ole kokemusta Raamatusta tai uskoelämästä, niin voi myös saada todella paljon tästä kirjasta. Ja ei ole semmoinen yhden lukukerran kirja, vaan voi monta kertaa elämä eri tilanteissa palata sitten näihin kirjan lukuihin. No, mun mielestä se kirja on hirveän semmoinen helppo lukunen, helppo tajunen ja antaa paljon vastauksia semmoisiin kysymyksiin, mitä mä oon itse paljon pohtinut ja ajatellut. Ja kun sitä on lukenut, niin itse asiassa ne vastaukset on tullut hirveän helposti sieltä. Ja sitä tosiaan voi lukea useampaan kertaan ja hyvin kattavasti tulee monipuolisesti sitä tietoa. Mun mielestä se on hyvä kirja semmoiselle ihmiselle, joka haluaa palvella Jumalaa ja etsii hänen johdatustaan elämäänsä. Tämä johdatushan on aina meillä semmoinen, että me kipuillaan sen kanssa, että kun me tehdään päätöksiä. Toi kirja antaa mukavasti semmoisen ajatuksen, että on 3 valoa, joiden pitää olla ihan suunnikkaan ennen kuin voi tehdä uusia ratkaisuja. Ne valot on Jumalan sana, Pyhän Hengen todistus ja sitten vielä olosuhteiden pitää olla kunnossa. Eli jos mä oon tekemässä jotain isoja juttuja, isoja päätöksiä mun elämässä, niin ensisijaisesti mä etsin Jumalan sanasta apua ja maltan odottaa, että Pyhä Henki laskee mun sydämelleni rauhan siihen asiaan ja lisäksi, että olosuhteet vielä on sen asian takana. Ja näin ne valot on linjassa. Ja mä uskallan tehdä ratkaisuja Jumalaani luottaen. Mutta tärkeä opetus, mikä kirjassa vielä on, on se, että ensisijaisesti meidän tulee etsiä johdattajaa enemmän kuin hänen johdatustaan. Eräs intialainen pastori kertoi opettaneensa Valmistui Jumalan käyttöön -kirjan pohjalta jo vuoden. Ja hän kertoi, että vielä toiseksikin vuodeksi on aineistoa tuossa kirjassa. Intiassa teologian tohtori Solomon Rai ryhtyi suosittelemaan pastoreille Valmistu Jumalan käyttöön -kirjaa. Hän on itsekin kirjailija ja voimakas lähetystyön ystävä. Solomon Rai on vieraillut Suomessa 10 vuotta sitten Raamattu 450-vuotisjuhlassa luennoitsijana. Suomessa tätä kirjaa heti alusta alkaen ryhtyi voimakkaasti suosittelemaan pastori Kyösti Pellinen. Kyösti, oliko sinun helppo uskoa, että tästä kirjasta tulee yksi vuosikymmenen ostetuimpia suomalaisia kristillisiä opetuskirjoja? Täytyy sanoa, että se oli yllätys, kun ensimmäisen kerran luin tuon kirjan ja koin koko ajan sellaista Pyhän Hengen erikoista siunausta. Ja sitten kun ajattelin sitä sisältöä, niin en ollenkaan epäillyt, vaan olin varma siitä, että kirja tulee siunaamaan paljon ihmisiä. Ja olen nähnyt One Wayn piirissä satojen lähtevän lähetyskentälle tiimeissä. Ja se valtava ilo, kun he ovat tulleet sitten kotimaahan ja kertoneet näitä tilaisuuksia, milloin mistäkin päin maailmaa ovat olleet, niin se, siihen on ollut helppo yhtyä ja iloita. Ja he ymmärtävät sen, että joku on kulkenut edellä ja haastaa nyt niin kuin Tapanin ja meidän kaikkien
on tehtävä ollut haastaa nuorempia lähtemään liikkeelle. Siinä on se siunaus, että tottelee lähetyskäskyä. Ja tämä on ollut helppo tie nuoren kokemattoman lähteä liikkeelle. Ei tarvitse olla erikoisesti lukenut missään raamattukoulussa tai muussa instituutissa. Miten ajattelet, onko kirja erityisen ajankohtainen juuri nyt tässä ajassa, missä elämme? Tosi on, että se on vielä enemmän kuin koskaan aikaisemmin, koska kaikki, koko maailma pimenee ja lama valtaa enemmän alaa ja ihmiset ovat epätoivoisia ja sanoman ydin on Kristus tässä ja muissakin kirjoissa, niin ei voi parempaa vastausta maailma löytää kuin Kristuksen. Valmistu Jumalan käyttöön -kirjan kirjoittaja Tapani Suonto. Nyt on tulossa toinen osa tuohon kirjaan. Ja kun ensimmäisessä osassa käsiteltiin Jumalan kutsua, hänen äänensä kuulemista ja hänen seuraamistaan, niin mitkä ovat tässä toisessa osassa ne tärkeimmät asiat? No, tämä ensimmäinen osa hän oli tällainen aika käytännönläheinen kokonaisuus, joka antoi hyvin moniin tällaisiin jokaista kristittyä koskettaviin kysymyksiin vastauksia, niin tämä toinen on enemmänkin tällainen syventävä, jossa käsitellään vähän syvemmin hengellistä elämää sinänsä ja Jumalan suhdetta ja myöskin sitten tällaisia jokaista Jumalan palvelijaa koskettavia uusia kysymyksiä, niin kuin stressin hallintaa ja paineiden sietokykyä ja johtajuutta ja sitten erilaisia hengellisen maailman eksytyksiä ja muita ajankohtaisia asioita. Että se on tällainen kaikella tavalla ensimmäiseen verrattuna tällainen syventävä ja laajentava kokonaisuus. Koska tuo kirja on tulossa markkinoille? No, se ilmestyy tässä marraskuun aikana. Jos sinä haluat tutustua Vanve Missionin kirjallisuustyöhön, voit käydä internetissä kotisivuillamme osoitteessa www.vanvemission.fi. Voit tilata sekä suomenkielistä että muilla kielillä kirjallisuutta myöskin meidän toimistostamme. Ja jos käyt ulkomailla, niin Vanve Missionin lähetyskeskukset eri puolilla maailmaa myöskin tarjoavat eri kielistä kirjallisuutta. Tänään opettajana on Esa Juutilainen ja hän opettaa aiheesta usko. Hebrealaiskirja 11.6 sanotaan näin, että mutta ilman uskoa on mahdoton olla otollinen, sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Tässä itse asiassa puhutaan siitä uskosta, että me uskotaan siihen, että Jumala on olemassa. Ja sehän ei vielä lopuksi ole kauhean paljon. Raamatun mukaan se ei riitä. Jos me ajatellaan esimerkiksi Nikodeemusta, niin Nikodeemus oli Jeesuksen aikainen fariseus. Hän tulee yöllä Jeesuksen luo ja hän sanoo, että opettaja, me uskomme sinun opettajaksi tulemisen olevan Jumalasta. Ja hän uskoi
Jeesukseen ja hän uskoi Jumalaan, mutta Jeesus sanoi, että sun täytyy syntyä uudesti ylhäältä, muuten sä et voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Eli usko Jumalaan, että Jumala on olemassa ja usko Jeesuksen olemassaoloon, ei ole niitä asioita, jotka pelastaa. Vaan se, että kun me uskotaan Jumalaan ja annetaan Jumalan pelastaa itsemme, niin Jumala lahjoittaa meille uskon, joka pelastaa meidät. Jaakobin kirje 2. luku ja 19. jae sanotaan tällä tavalla. Sinä uskot, että Jumala on yksi, siinä teet oikein, riivaajatkin sen uskovat ja vapisevat. Eli ei riivaajatkaan pääse taivaaseen, vaikka ne uskoo, että Jumala on olemassa. Se usko Jumalaan ei pelasta ketään ihmistä, vaan se, että me otetaan Jeesuksen sovitustyö vastaan. Ja meidän on hyvä ymmärtää se, että usko on kuitenkin Jumalan lahja. Se on semmoinen, jota me ei voida tehdä. Se ei ole ihmisen teko. Se ei ole jotain sellaista, että me niin kuin tehdään jotain, että me ansioidutaan tai me tehdään jotain tiettyjä rituaaleja, vaan se, että me pyydetään Jumalaa pelastamaan meidät ja Jumala pelastaa meidät ja lahjoittaa meille uskon. Sitten kun ihminen on tullut uskoon, niin silloin voidaan sanoa, että Raamattu osoittaa sen, että usko ilman tekoja on kuollutta. Eli usko johtaa meidät tekemään tiettyjä tekoja, ja se on kuuliaisuutta Jumalaa kohtaan. Hebrealaiskirja 11.1 sanoo tällä tavalla, että mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Vasta kun usko alkaa elämään meissä, se saa aikaa meissä asioita, joita alkaa tapahtua meidän elämässä ja mitä me aletaan muuttumaan ja me aletaan tottelemaan Jumalaa. Jaakobin kirje 2. luku ja 14. jae sanoo tällä tavalla, että se sanoo sen ajatuksen, että usko saa meidät näkemään lähimmäisten tarpeet ja palvelemaan muita. Tämä menee näin. Mitä hyötyä veljeni siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Jos veli tai sisar on alaston ja joka päivästä ravintoa vailla, ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Eli usko ei koskaan itsekästä. Se on semmoista, että me aletaan ymmärtämään, että lähimmäisen tarpeet on meidän omia tarpeita ja meille tulee halu auttaa muita ihmisiä. Tämä on yksi semmoinen luonnollinen seuraus uskosta. Sitten tässä hebraalaiskirjeen kohdassa sanottiin tästä, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Usko Jumalaan on luottamusta. Se on oikeastaan niin, että jos meillä on tämmöistä uskoa, niin meillä on lepo Jumalassa. Silloin kun meillä on todellinen usko Jumalaan, niin se tuo levon. Kun mä olin nuori ja mä 15-vuotiaana aloin lukea Raamattua ja aloin tutkimaan, että onko Jumala olemassa, onko Raamattu totta, miten se toimii, tämä Raamattu, niin oli yksi asia, joka puhutteli mua yli kaiken siellä Raamatussa. Ja siellä oli se, että Jeesuksen lupaus oli, että rauhan minä annan teille. Minun rauhani, sen minä annan. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkö peljätkö. Mä tiesin sen, että mun sydämessä ei ollut rauhaa. Mä tiesin sen ihan selkeästi, että jos Jeesus antaa rauhan mun sydämeen, niin silloin se on jotain. Se on jotain totta. Ja jos tämmöinen lupaus pitää paikkansa, niin se on iso asia. Joku voisi ajatella, että olihan jotkut parantumiset ja kaikki muut tämmöiset asiat, isoja asioita, mutta mulle oli kaikkein suurin asia tämä, koska se oli mulle konkreettinen asia. Itse asiassa uskon perusasia on se, että se on lepo. Se on lepo ja rauha Jumalassa. Ja se on todellisen uskon tunnusmerkki. Jos sun sydämestä vie joku rauhan, jos joku asia tekee sut levottomaksi ja rauhattomaksi, niin silloin on syytä mennä Jumalan eteen kysyä, että mistä tämä tuli? Mistä tämä levoton olo tuli? Mistä tämä rauha meni? Ja Jumala johdattaa meitä just rauhan kautta. Sen kautta, että kun meillä on rauha sydämessä, niin me tiedetään, että me ollaan Jumalan johdatuksessa. Ja
Se on just niin jännä, kun Raamatussa sanotaan, että minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Niin se Jumalan johdatus on suurimmaksi osaksi sellaista, mitä me ei nähdä. Se on sellaista, mikä ei silmillä näy, eikä me huomata sitä. Ja suurin osa siitä johdatuksesta on näkymätöntä. Me nähdään se vasta siellä perillä, miten Jumala on meidän elämää johdattanut. Mutta sen johdatuksen tuntomerkki on se, että me ollaan siinä johdatuksessa, on rauha. Se, että kun Jumala sanoo meille jotain ja me tehdään niin kuin Jumala sanoo, niin meidän tulisi tehdä se siinä luottamuksessa, että me uskotaan, että se mitä Jumala käskee meidän tehdä, niin Jumala sen voi toteuttaa. Luetaan Markuksen evankeliumista 4. luku ja 35. jae. Markus 4, 35 eteenpäin. Ja sinä päivänä hän illan tultua sanoi heille, lähtekäämme yli toiselle rannalle. Niin he laskivat kansan luotaan ja ottivat hänet mukaansa, niin kuin hän venheessä oli. Ja muitakin venheitä oli hänen seurassaan. Ja nousi kova myrskytuuli ja aallot syöksyivät venheeseen niin, että venhe täyttyi. Ja itse hän oli peräkeulassa ja nukkui nojaten pään aluseen. Ja he herättivät hänet ja sanoivat hänelle, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme? Ja herättyään hän nuhteli tuulta ja sanoi järvelle, vaikene ja ole hiljaa. Niin tuuli asettui ja tuli aivan tyven. Ja hän sanoi heille, miksi olette niin pelkureita, kuinka teillä ei ole uskoa? Ja suuri pelko valtasi heidät, ja he sanoivat toisillensa, kuka onkaan tämä, kun sekä tuuli että meri häntä tottelevat. Eikö se ole aika inhimillistä, että me ollaan pienellä, suhtkoht pienellä veneellä tuolla merellä, ja tulee kova myrsky, niin me pelätään. Ja mä sanoisin, että aika harva meistä olisi semmoinen, joka todella joutuisi semmoiseen merihätään, että olisi inhimillisesti todennäköistä, että laiva jo uppoo, eikä me pelättäisi. Mutta kun Jeesus herätettiin, niin Jeesus nuhteli näitä opetuslapsia. Jeesus sanoi, että miksi te oikein olette pelkureita? Että mikä teillä oikein on? Niin tässä on mielenkiintoista se, että tässä sanotaan sitten, että suuri pelko valtasi heidät. Opetuslapset valtasi suuri pelko tämän tapahtuman jälkeen. Ja mä oon omassa elämässä saanut nähdä sen, että kun mä oon nähnyt Jumalan ihmeitä omassa elämässä ja kun Jumala on ilmestynyt mulle, niin usein semmoinen pelko valtaa mun sydämen. Semmoinen pyhä pelko ja Jumalan läsnäolo. Ja nämä opetuslapset oli aivan ihmeissään, että minkä takia Jeesus heitä nuhtelee tämmöisestä. Ja kuka tämä oikein on, kun meri ja tuuli tottelee häntä. Mutta täytyy muistaa, että tässä 35. jakeessa Jeesus sanoi heille, että lähtekäämme yli toiselle rannalle. Kun Jeesus oli sanonut näille opetuslapsille, että lähdetään järven yli toiselle rannalle, niin näiden opetuslasten ei olisi pitänyt epäillä sitä, että sinne päästään sinne rannalle, koska Jeesus käski sinne lähteä. Ja mä luin tämmöisen tapauksen kerran, kun se oli jossain amerikkalaisessa lehdessä, niin tämmöinen puhuja, amerikkalainen puhuja lentää lentokoneessa ja hän istuu siinä jumbojetissä ja ihmiset puhuu sitten siinä, että mistä kukakin on ja mihin ne on menossa ja minkälaisella matkalla. Vieressä istuu joku liikemies, joka kertoi niin siitä, että hän on liikematkalle menossa. Ja sitten tältä kysyttiin tältä saarnamieheltä, että mihin sä oot menossa. Niin hän sanoi, että Jumala puhui mulle, että mun pitäisi mennä siihen ja siihen kaupunkiin julistamaan evankeliumia ja mä menen sinne yhteen pikkuseurakuntaan. Ja sitten kävikin niin, että tuli yhtäkkiä hirveitä turbulenssia siihen lentokoneeseen ja se lentokone alkoi täristä ja menetti korkeutta ja ihmiset oli aivan hysteerisiä siellä ja osa kirku siellä. Ja tämä liikemies istui siinä, tämä saarnamies vieressä ja on kädet rinnalla ja aivan tyynen rauhallisena. Ja sitten joku sanoi sille, että eikö sua pelota yhtään? Hän sanoi, että ei mua pelota. Tämähän sanoi tämä saarnamies, että Jumala sanoi hänelle, että hänen pitää mennä sinne seurakuntaan puhumaan. Eihän tämä kone voi pudota, että eihän tämä pääsisi muuten sinne seurakuntaan. Ajatelkaa tämä mies, joka ei ollut ollenkaan uskossa. Niin hän uskoi siihen, että ei se kone voi pudota, koska Jumala oli puhunut tälle saarnamiehelle. Ja monta kertaa niin me uskovaiset ei ymmärretä tämmöisiä asioita, että kun Jumala puhuu jostain asiasta, meidän pitää vaan uskoa, että se toteutuu. Kun Jumala puhuu Abrahamille, että hänen tulee lähteä sieltä Harranista,
niin hän lähti sieltä sivistyksen keskeltä yltäkylläisyydestä erämaahan vaeltamaan, niin ei se tuntunut kauhean järkevältä inhimillisesti, mutta hän uskoi Jumalaan ja Raamatussa sanotaan, että Jumala luki Abrahamin uskon vanhuskaudeksi. Ja se, että kun Jumala käskee meidän tehdä jotain, niin ei se tarvitse olla aina inhimillisesti järkevää, mutta me voidaan luottaa siihen, että se mitä Jumala käskee meidän tehdä, niin se onnistuu. Sitten kun tässä hebrealaiskirja 11.1 sanotaan siitä, että usko on luottamus. Itse asiassa tämä luottamus tulee siitä ojentautumisesta. Että kun me ojentaudutaan Jumalan sanan mukaan ja me tehdään niin kuin Jumala käskee meidän tehdä, niin meidän sydämeen tulee sellainen luottamus Jumalaan. Että kun mä teen niin kuin Jumala sanoo, niin Jumalakin on mun kanssani. Ja se ei perustu semmoiseen, että se olisi jotain tämmöistä ansiollista tekemistä, vaan se on sitä, että kun me ollaan kuuliaisia Jumalalle, niin Jumala kuulee meitä ja Jumala pitää meistä huolen. Jos me vaelletaan Jumalan yhteydessä, meidän usko kasvaa. Se tarkoittaa sitä, että me opitaan yhä enemmän luottamaan Jumalaa ja Jumalan huolenpitoa. Kun me vaelletaan Jumalan yhteydessä ja me aletaan nähdä yhä enemmän Jumalan tekoja omassa elämässä, ja me nähdään rukousvastauksia ja me koetaan Jumalan johdattavan meitä, niin meidän usko kasvaa. Ja me voidaan uskoa aina suurempiin asioihin. Ja silloin kun me saadaan kokea tämmöistä Jumalan tekoa meidän elämässä ja Jumalan johdatusta, niin meille tulee semmoinen halu palvella Jumalaa. Ja se rakkaus Jumalaan synnyttää sen halun meissä. Ja kun me koetaan Jumalan ilmestymistä, niin me joudutaan semmoiseen oravan pyörään, jossa me rakastutaan Jeesukseen ja me halutaan palvella Jeesusta, ja mitä enemmän me palvellaan, sitä enemmän me halutaan antaa hänelle. Se on ihan hyvä oravan pyörä. Rukoilemalla me opitaan katsomaan Jumalan maailmaa, jossa Jumala ihmeet on arkipäivää. Ja kun me katsellaan tarpeeksi niin maailmaa ja me kuunnellaan Jumalaa ja me nähdään Jumalan tekoja, niin tulee semmoinen päivä, jolloin me voidaan astua siihen Jumalan maailmaan. Ja me voidaan alkaa elää siinä maailmassa. Usko, joka tulee Jumalasta, niin se on aina ihmeitä tekevä usko, koska meidän Jumala on ihmeiden Jumala. Kuitenkin me voidaan käsitellä erikseen Raamatussa tavallaan sellaista uskoa, jonka Jeesus vaikuttaa, tämmöistä ihmeitä tekevää uskoa. Esimerkiksi apostolien teot 3.16 sanotaan tällä tavalla. Ja uskon kautta hänen nimeensä on hänen nimensä vahvistanut tämän miehen, jonka te näette ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsentensä terveyden kaikkien teidän nähtenne. Kun ihminen kuulee julistettavan Jumalan sanaa, niin ihmisen sydämessä, siis vaikka ei uskossakaan, niin voi syntyä sellainen usko, että Jumala voi parantaa hänet. Ja yleensä tämmöisessä tilanteessa on sellainen Jumalan hengen läsnäolo. Siellä on Jumalan voitelu, voidaan sanoa. Ja semmoisessa Jumalan läsnäolossa voi mitä tahansa tapahtua. Ja silloin kun ihmisen silmät avautuu näkeen, että Jumala on täällä, Jumala toimii täällä, niin silloin tulee se usko, että mä voin kokea terveyden, mä voin parantua täällä kokouksessa. Sitten apostolien teot 14.8 sanotaan tällä tavalla. Ja Lystrassa oli mies, joka istui siellä hervoton jaloistaan ja rampa äitinsä kohdusta saakka, eikä ollut koskaan kävellyt. Hän kuunteli Paavalin puhetta, ja kun Paavali loi katseensa häneen ja näki hänessä olevan uskon, että hän voi tulla terveeksi, sanoi hän suurella äänellä, nouse pystyyn jaloillesi, ja hän kavahti ylös ja käveli. Tässä sanotaan, että Paavali näki, että tällä miehellä oli usko. Joskus me sanotaan, että kenen uskolla sit pitää parantua, kun rukoillaan jonkun puolesta, niin usein sanotaan, että sillä ihmisellä pitää olla usko. Mutta ei se tarvitse olla aina sillä ihmisellä. Joskus se voi olla ihmisellä, joskus se voi olla rukoilijalla, joskus sitä ei kummallakaan ja silti Jumala toimii. Niin kuin kerran yksi ihminen tuli rukoiltavaksi kokouksessa ja hän oli sairas ja sitten tämä pastori sanoi, että kun sä rukoillaan nyt yhdessä, niin sun täytyy uskoa, että Jumala parantaa sut. Et Raamatussa sanotaan, että semmoinen ihminen, joka pyytää Jumalalta jotain, mutta ei usko, niin se on meren aallon kaltainen, eikä semmoisen kannata pyytää Jumalalta mitään.
Että uskoksi sä, että sä voit parantua? Joo, kyllä mä uskon, sanon näin. No sitten hän sanoi, että onko se ihan varma, että sä uskot, että Jumala voisi parantaa? Kyllä on. No sitten hän, pastori rukoilee hänen puolestaan ja kysyy sitten, että no paranitko? Nainen sanoi, että ei. Siihen pastori sanoi, että no sitä mä vähän epäilinkin. Että monta kertaa se meidän usko voi olla tätä luokkaa, että me ei itsekään uskota, vaikka me odotetaan muilta uskoa. Mun elämässä on 3 kertaa tapahtunut semmoinen tilanne, että mä oon hengessä nähnyt, että Jumala parantaa jonkun ihmisen. Siis ennen kuin se on tapahtunut. Ja on ollut helppo mennä rukoilleen sen ihmisen puolesta. Kerrankin yksi tyttö parani keuhkoputken tulehduksesta niin, että räkäki hävisi nenästä ja kuume lähti saman tien, kun rukoiltiin. Ja mä näin sen hengessä etukäteen. Ja se, että kun me nähdään Jumalan tekoja ja me nähdään, mitä Jumala tekee, niin on helppo tehdä se. Mä joskus nuorena, silloin kun luin paljon raamattua, mulla on tämmöinen raamattu, tämäkin alkaa olla nyt irtopainos, mutta mulla on semmoinen vanhempi versio tästä, niin siinä on melkein kaikki sivut irti. Ja mä en raskenut millään luopua siitä, kun siellä oli niin paljon muistiinpanoja siellä sivussa. Ja mä yhtenä päivänä tässä, kun mä rukoilin, niin mun tuli vaan semmoinen halu, että mä haluan avata sen raamatun ja lukea sitä. Ja mä luin niitä sivulta, niitä muistiinpanoja sieltä, niin mä olin yhteenkin kohtaan kirjoittanut niin, että rukousvastauksen saaminen on yhtä helppoa kuin Jumalan tahdon tietäminen. Ja se oli semmoista, että Jumala monasti näytti mulle erilaisia asioita, ja ne toteutui ja ne tapahtui. Ja se oli vissiin 77 kesällä, kun kerran rukoilin sitten, että meidän seurakunnassa oli talkoot, piti olla leirikeskuksessa ja oli ilmoitettu, että niitä ei ole, jos sataa. Ja mä rukoilin, joka aamu mä nousin rukoilemaan aina 16:30 ja sieltä mä rukoilin noin 5,5 tuntia keskimäärin päivässä. Ja Jumala aina laski mun sydämelle rukouksia ja mä olin niin kuin, jos joku ihminen pyysi mua rukoilleen kun asian puolesta, mä olin aina innokas oikein näkemään, että niin, miten siihen tulee vastaus. Ja kaikkein innostunein mä olin niistä, kun Jumala laski mun sydämelle aina asioita. Ja sitten mä rukoilin, että tulisi kaunis ilma sinne leirikeskukseen. Ja tuli keskiviikko ja säätiedotuksessa sanottiin, että sataa koko viikonloppu. Ja mä ajattelin, että okei, täytyy rukoilla vähän lisää. Ja tuli torstai-ilta ja taas sanottiin säätiedotuksessa, että sataa. Ja mä menin hirveän pettyneenä polvilleni Jumala eteen ja sanoin, että mä rukoilen joka päivä kaikkien niiden asioiden puolesta, mitä sä annat mulle rukoiltavaksi. Ja nyt kun mä kerran pyysin jotain itselleni, niin sit sä et vastaa siihen mulle. Niin silloin Jumala sanoi mulle, että kuka sanoi, että sataa viikonloppuna? Niin mä sanoin, että säätiedotuksessa sanottiin. Sitten Jumala kysyi multa vaan uudestaan, että kuka sanoi, että sataa viikonloppuna? Ja sillä hetkellä yhtäkkiä mun silmä tavautui ja mä täysin, että ei Jumala ole sanonut, että sataa viikonloppuna. Säätiedotuksessa sanottiin, että on laaja matalapaine koko Skandinaavian yllä ja sataa viikon vielä ainakin eteenpäin. Mutta mä rupesin nauramaan niin, että mua nauratti niin, että kyynelet tuli silmistä ja mä makasin lattialla ja nauroin. Ja perjantai-ilta kun tuli, niin mä pakkasin eväät valmiiksi, että mä lähden lauantai-aamuna talkoisiin. Mun äiti tuli siihen keittiöön ja sanoi sitten, että onko se ihan sekaisin, että ei siellä mitään talkoita, kun siellä sataa. Niin mä sanoin, että ei siellä sada. Mä äiti katsoi mua ja sanoi, että sä oot ihan sekaisin. Tuli lauantai-aamu ja vettä satoi kaatamalla. Mä laitan termospulloon teetä siihen keittiössä ja laitan sen laukkuun just kun mun äiti tulee siihen kylpytakki päällä ja sanoi, että mitä sä teet? Niin mä sanoin, että mä pakkaan tässä eväät laukkuun loput. Niin meidän äiti sanoi, että ootko sä ihan hullu, että katso nyt miten siellä sataa, että ei siellä ole mitään talkoita. Mä sanoin, että ei siellä sada. Mun äiti katsoi mua ja sanoi, että sä oot hullu. Ja mä lähden autoon sitten kuplavolkkarin siihen pihalle. Ja samalla hetkellä, kun mä lähden peruttamaan siitä volkkarilla, niin aurinko alkoi paistamaan siihen volkkariin. Ja vettä satoi ihan täysillä ympärillä. Ja puoleen väliin asti satoi vettä ja aurinko paistoi koko ajan siihen volkkariin. Ja oli 22 kilometriä suunnilleen se matka, jonka mä ajoin. Ja kun mä pääsin perille, ei ollut pilven hattaraa taivaalla, aurinko paistoi siniseltä taivaalta ja vesi lainehti kaikkialla ja höyry nousi maasta. Ja kun mä nousin autosta ulos siihen leiripaikalle, niin semmoinen pyhyyden tunne ja semmoinen niin kuin Jumalan pelko laskeutui mun sydämeen, että mä ajattelin, että mä en koskaan voi kenellekään kertoa tästä asiasta.
Ja mulle tuli semmoinen niin kuin Jumalan pelko. Ja mä ymmärrän, kun Raamatus kertoo just, että opetuslapsistakin, että niiden sydämen valtas pelko, kun ne näki, mitä Jeesus teki. Ja sillä hetkellä mä tajusin sen, että Jumala, konkreettisesti sen, että Jumala on todella kuullut mun rukoukset. Kun me ajatellaan sitä, että millä tavalla me voidaan oppia tekemään semmoisia uskontekoja, että Jumala toimii. Niin ajatellaan sitä tilannetta, jossa luetaan Matteus 17.14 kertomus. Ja kun he saapuivat kansan luo, tuli hänen tykönsä muuan mies, polvistui hänen eteensä ja sanoi, Herra, armahda minun poikaani, sillä hän on kuunvaihe tautinen ja kärsii kovin. Usein hän kaatuu milloin tuleen, milloin veteen. Ja minä toin hänet sinun opetuslastesi luo, mutta he eivät voineet häntä parantaa. Niin Jeesus vastasi ja sanoi, voi sinä epäuskoinen ja nurja sukupolvi, kuinka kauan minun täytyy olla teidän kanssanne, kuinka kauan kärsiä teitä. Tuokaa hänet tänne minun tyköni, ja Jeesus nuhteli riivaajaa, ja se lähti pojasta. Ja poika oli siitä hetkestä terve. Sitten opetuslapset menivät Jeesuksen tykö eriksensä ja sanoivat, miksi emme voineet ajaa sitä ulos, niin hän sanoi heille, teidän epäuskanne tähden. Sillä totisesti minä sanon teille, jos teillä olisi uskoa sinapin siemeninkään verran, niin te voisitte sanoa tälle vuorelle, siirry täältä tuonne, ja se siirtyisi, eikä mikään olisi teille mahdotonta. Mutta tätä lajia ei saa lähtemään ulos muulla kuin rukouksella ja paastolla. Meidän ystävä, itävaltalainen saarnaaja, lähetyssaarnaaja, oikeastaan yksi Itävallan helluntaiherätyksen johtajista tänä päivänä, Riku Turunen, oli meillä kylässä. Ja me keskusteltiin tästä Raamatun paikasta ja hän sanoi, että todellisuudessahan tämä Raamatun paikka sanoo, että tällaista uskoa me ei saada. Ensinnäkin Jeesus totesi, että opetuslapsilla ei ollut sellaista uskoa, jolla he olisivat voineet parantaa tämän. Ja sitten Jeesus sanoi, että tätä lajia ei saa lähteä muulla kuin rukouksella ja paastolla. Eli Jeesus tarkoitti sitä, että tällaista uskoa me ei saada kuin rukouksella ja paastolla. Eli jos me ei rukoilla ja paastota Jumala edessä, niin me ei saada tällaista uskoa, jolloin me voidaan parantaa tämmöisiä sairaita, tämmöinen sairaus. Ja tämä osoittaa sen, että paastokin, se voi antaa meille uskoa. Ja tämä johtuu just siitä, että kun me ollaan kuuliaisia Jumalan sanalle, niin paastokin kuuluu osana siihen elämään, jonka Jumala on uskovalle antanut. Ja jos me vaan terveydellisestä syystä voidaan paastota, niin kyllä Jumala joskus meille puhuu siitä, että meidän pitää jonkun asian puolesta paastota tai ihan paastota muuten vaan. Kun me rukoillaan, että Jumala vaikuttaisi enemmän sellaista ihmeitä tekevää uskoa, ja me haluttaisiin nähdä Jumalan toimivan enemmän meidän keskellä, niin se on paljon kiinni siitä, että mitä me ollaan itse valmiit tekemään. Ollaanko me valmiit antamaan Jumalan toimia meidän elämässä niin, että Jumala voi käyttää meitä sillä tavalla. Me usein voidaan tehdä asioita niin, että me kuvitellaan, että me ollaan itse saatu jotain aikaiseksi. Ja todellisuudessa ne rukoilijat onkin se tärkein osa. Mä koin aina täällä One Way Missionissa sen, että tänne on hyvä tulla puhumaan, koska täällä on paljon esirukoilijoita. Mä tiedän, että kun tänne tulee puhua, niin tietää, että on paljon niitä, jotka on rukoillut mun puolesta etukäteen. Ja on semmoinen lepo siinä asiassa. Ja mun vaimo lukini yhdestä kirjasta tämmöisen kertomuksen, kun yksi saarnamies oli puhuja matkalla yhdessä seurakunnassa. Hänellä oli viikon kokoussarja ja oli aika huonosti mennyt kokoukset. Ja sitten hän päätti, oli kaksi kokousta jäljellä ja hän päätti, että hän menee hiljentymään ennen kokouksen alkamista sinne etuosaan. Ja sitten tuleekin kaksi nunnaa siihen ja katolista nunnaa ja sitten he tulee hänen luokseen ja sanoo, että voisiko se virittää tämän kitaran meille? No sitten tämä ajattelee, että joo, sieluvihainen lähetti nämä nunnat tähän, että hän ei voi keskittyä rukoilemaan ja hirveän pitkin hampaini menee virittämään sitä kitaraa. Ja kun hän on virittänyt sen kitaran, niin yhtäkkiä toinen näistä nunnista ottaa häntä kädestä kiinni ja sanoo, että sanooko tämä ja tämä aihe jotain sulle. Ja sitten hän sanoo, että joo, se on se aihe, josta mä aion puhua tänään. Niin sitten tämä nunna sanoi, että kyllä se menee hyvin, me ollaan rukoiltu sun puolestasi. Ja sinä iltana tuli monta sataa ihmistä esille. Seuraavana päivänä, kun oli viimeinen kokous, niin hän ajatteli, että tuleekohan ne nunnat taas sinne. Ja ne nunnat tuli sinne ja hän meni kysymään, että tarviiko taas virittää kitaraa.
No, sitten hän viritti heille kitaran ja sitten hän kysyy täältä, ei malta odottaa tilanteen kehittymistä, vaan kysyy täältä nunnalta, että onko sulla nyt joku sana mulle, niin sitten hän sanoo taas yhden raamatun paikan, ja se oli just se aihe, josta hän oli puhumassa sinä iltana. Niin siihen tämä nunna sanoi, että hyvin se kokous menee, ei sun tarvitse pelätä, me ollaan tänään 8 tuntia rukoiltu sun puolestasi. Ja taas tuli satoja ihmisiä esille. Ja kun hän soittaa matkalla, tämä pastori, kotiin mennessään ja kertoo vaimolle, että 800 ihmistä tuli uskoon, niin se laittaa luurin kiinni, niin Jumala sanoi hänelle, että miksi sä sillä leuhkit, että et sinä sitä hintaa maksanut. Se oli toiset, jotka maksoi hinnan. Ja monta kertaa voi sanoa, että ihmeitä ei tapahdu, ellei rukousta. Sillä mitä enemmän me halutaan kokea Jumalan ilmestyvän meidän toiminnassa, niin sitä enemmän tarvitaan rukousta. Ja sitä enemmän täytyy olla niitä ihmisiä, jotka rukoilee ja viettää aikaa Jumalan edessä. Mäkin olen usein rukoillut sitä, että Jumala voisi voimallisemmin ilmestyä ja vahvistaa sanansa. Ja Timo Närhi sanoi kerran konferenssissa, niin Helluntaiherätyksen kesäkonferenssissa, tällä tavalla ylistysteltassa, että hän rukoili ja paastosi ja kysyi Jumalalta, että miksi ei tapahdu enemmän ihmeitä. Että miksi Jumala ei useimmin anna kirkasta sanansa sitä tapahtuvien niin kuin ihmeiden kautta, niin Jumala vastasi hänelle yhtäkkiä, että ei ole sitä sanaa, jonka mä voisin kirkastaa. Ja mä ajattelen sitä, että Jumala on niin kuin monesti puhunut mulle siitä, että jos me julistetaan Jumalan sanaa puhtaasti semmoisena kuin se on, ja meillä on sanoma Jumalalta, niin Jumala kirkastaa sen sanansa. Ja Jumala todistaa sen sanan puolesta, jonka hän on antanut palvelijoilleen. Mutta usein siihen tarvitaan paljon enemmän kuin se vaan, että me puhutaan ja valmistellaan raamatutunti, vaan siihen tarvitaan paljon. Siihen tarvitaan esirukousta, siihen tarvitaan Jumalalle antautumista ja siihen tarvitaan kuolemaa. Mä oon nähnyt sen, että Jumala ei tee mitään, ellei ole joku, joka on valmis laittaa paitansa likoon sen asian puolesta. Mutta joskus Jumala antaa herätyksen aikoja, Jumala herättää esirukoilijoita ja Jumala alkaa toimimaan sillä tavalla, että Jumala vaan aloittaa ihmisissä sen työn. Ja eikä voi sanoa sitä, että mistä joku herätys alkoi. Ja kun me ajatellaan jotain Paavaliakin, niin jonakin päivänä Paavali julistaa evankeliumia ja kaikki sairaat tuodaan hänen luo ja kaikki paranee. Toisella kertaa ei paranne ketään. Jeesus paransi kaikki sairaat, mutta sanotaan, että yhdessä tilanteessa, että Jeesus ei voinut tehdä siellä montaa voimallista tekoa heidän epäuskonsa tähden. Että edes Jeesus ei voinut tehdä ihmeitä, koska ihmiset oli epäuskoisia. Ihmiset ei ottanut vastaan sitä sanaa. Silloin kun mä olin 19-vuotias ja mä tulin uskoon, niin mä ajattelin, että musta ei ole mihinkään, että mulla ei ole mitään tehtävää seurakunnassa, mä en osaa laulaa, enkä mä osaa puhua, enkä mä osaa todistaa. Ja mä rukoilin, että Jumala antaisi jonkun tehtävän mulle. Ja kun oli vuosi mennyt, niin Jumala oli kyllä ilmestynyt mulle monella tavalla, mutta niin mä koin edelleen, että Jumala ei ole antanut mulle mitään tehtävää. Sitten mä sanoin Jumalalle, aloin epätoivoisesti rukoilla, että anna semmoinen tehtävä, että kukaan muu ei halua tehdä. Ja Jumala antoi mulle esirukoilijan tehtävän. Ja Jumala antoi toisenkin tehtävän mulle tehdä seurakunnalle kokousmainoksia. Ja siitähän tulikin sitten mulle ammatti. Mutta silloin kun mä paljon vietin aikaa Jumalan edessä ja Jumala puhui mulle ja mä oon nyt kirjoittanut sinne sen mun rakkaan raamatun sivuille, niin mä luin semmoisen kohdan sieltä. Mä olin kirjoittanut sen sinne raamatun sivulle. Tällä tavalla, että syy siihen, että meiltä puuttuu uskoa, on se, että meillä ei ole Jumalan tuntemusta ja sen tähden laiminlyömme rukouksen. Usko on paljon enemmän kuin vakuuttuneisuus Jumalan sanan todellisuudesta tai johtopäätös, joka tehdään tiettyjen edellytysten nojalla. Se on korva, joka kuulee Jumalan puhuvan, mitä hän tahtoo tehdä, ja silmä, joka on nähnyt hänen toteuttavan sanansa. Sillä missään todellista uskoa saadaan vastauksia. Ja sitten mä olin kirjoittanut siihen perään sen, että rukousvastausten saaminen on yhtä helppoa kuin Jumalan tahdon tietäminen.
tämä on vähän vaikeasti sanottu ja tähän tämä ajatus, mutta se, että usko on korva, joka kuulee Jumalan puhuvan. Se on silmä, joka on nähnyt, mitä Jumala tekee. Ja siihen mennessä mä en ole koskaan omassa elämässä nähnyt sellaisia asioita, että Jumala olisi näyttänyt mulle asioita etukäteen. Mutta sen jälkeen mun elämässä alkoi tapahtua sellaisia asioita. Ja Jumala sanoi mulle sellaisia asioita, joita mun pitää tehdä, joita mä aloin tehdä. Ja rukouksessa se alkoi toimia sillä tavalla, että Jumala antoi mulle rukousaiheita, ja mä aloin rukoilla niiden puolesta, ja mä sain nähdä monia suuria rukousvastauksia. Matteus 21.21 sanotaan näin, että Jeesus vastasi heille, totisesti minä sanon teille, jos teillä olisi uskoa, ettekä epäilisi, niin ette ainoastaan voisi tehdä sitä, mikä viikunapuussa tapahtui, vaan vieläpä jos sanoisitte tälle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, niin se tapahtuisi. Ja kaiken, mitä te anotte rukouksessa uskoen, te saatte. Tämä on niin iso asia, että voidaan sanoa, että meillä ei ole ihmisenä sitä ihmeitä tekevää uskoa. Se, mitä Jeesus tarkoitti sillä, että meillä ei ole sellaista uskoa, jolla me tehdään ihmeitä, ellei Jumala anna sitä meille, ellei Jumala vaikuta sitä meissä. Mutta kun Jumala vaikuttaa sitä meissä, niin ihan mitä tahansa voi tapahtua. Jos me ajatellaan uskoa, niin usko on sellainen asia, joka kasvaa siinä, kun me eletään Jumalan yhteydessä. Ja me opitaan luottamaan Jumalaa. Ja kun Jumala puhuu jostakin asioista, suuristakin asioista meille, niin jos me ollaan vaellettu Jumalan yhteydessä, niin me voidaan nähdä aina suurempia ja suurempia asioita. Ja se alkaa pienestä. Jos me ajateltaisiin niin, että joo, mä haluan tehdä suuria asioita, mä haluan heti ensimmäiseksi siirtää noita vuoria, niin se ei onnistu. Mutta se, että kun sä oot siinä pienissä asioissa uskollinen ja sä näet, että Jumala antaa sulle rukousvastauksia, Jumala toimii sun elämässä ja Jumala tekee ihmeitä, niin Jumala antaa sulle aina suurempia ja suurempia ihmeitä. Mutta ei ne ihmeet ole se pääasia meidän elämässä, vaan se, että me eletään Jumalan yhteydessä. Ja että ne ihmeet seuraa sitä elämää, kun me eletään Jumalan yhteydessä. Ja silloin me ei tarvitse juosta ihmeiden perässä, vaan ihmeet seuraa meitä ja sitä elämää, jossa me eletään Jumalan yhteydessä. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi. Jumalan siunausta viikkoosi ja nähdään viikon kuluttua. Hei hei!